jälkeen ottelu on valmis alkamaan. No niin, siinäpä nähtiin vähän mallia Sarajärven Janilta. Veikkauksen urheilupeleillä. Tarkistakaa otteluaika www.fcjupa.com. Juuso Tevari pelastaa meidät. Ja katsokaapa muuten se Draakan peitsi 100. maali FC Jupan YouTube-kanavalta. Ja tehkää siitä vielä yksi maali. Ihan! No sehän tehdään, se on 2-0! Janko Vidic, 2-0! Kaksinolla ja näin. Ottelu päättyy ja erittäin tiukan pelin jälkeen FC Jupa onnistuu kuin onnistuukin tekemään voittoon.